Jesse Mäntylä, nyt se on todettu tähänkin salin tuntumaan, miltä se vaikutti. No oikein hyvä. Mä ajattelin ensin, että olisi ollut tarafleksi, mutta nyt ei olekaan tarafleksi, mutta oikein hyvä. Mun mielestä vähän saman tyylin, että saatais kentästäkin vähän niin kuin selvää, niin ihan hyvä. Niin hallissa. Ihan mukava lämmin ja asiat on muutenkin hyvin vai? No nyt on hyvin, että ei ole kuumet eikä mitään. Sillain kaikki hyvin ja kyllä tää muutenkin puitteet on kunnossa ja ei muuta kuin huomiseen peliin vaan. Niin tosiaan sulle nousi kuume Oulun matkalla. Siitä lähtien vähän sairastellut. Ei ole varmaan ollut kauhean helppoa istua linja-autossa ja ties milloin missäkin lentokoneessa ja lentokentällä ja kuumeessa. No en mä tiedä, ei. Eniten ehkä siinä ärsyttää se, että ei ole päässyt pelaamaan. Mutta ei noin matkat niin sinänsä, että niihin on nyt on pakko totta kai reissu lähteä. Ja tietenkin tämä nyt on kaikista kovin, kun meillä oli ennenkin 26 tuntia, kun se kesti se reissu. Niin se nyt oli aika kova pätkä, mutta ei tietenkään kuumea mitään voi. Ja se on podettava pois ja sitten vasta pääsee pelaamaan. Mitä luulet, onko huomenna? Ootko huomenna pelikunnossa? No kyllä mä ainakin nyt tää reeni näytti, että kyllä mä ihan varmaan pystyn pelaamaan huomenna. Onko tuosta vastustajasta edelleenkään? Ei meillä paljon tietoja. Me pelataan varmaan aika paljon omaa peliä ja katsotaan tilannetta. No varmaan katsotaan nyt tänä iltana jotakin ja huomenna sitten taas jotakin, mutta jotain brasilialaisia ja argentinalaisia se kai on täynnä. Et sen verran tietää, että huomennahan sen sitten näkee. Hallis varmaan tulee olemaan mekkalaa. Täällä on kuulemma ollut 600-700 katsoja tässäkin hallissa. Että varmaan hyvästä tunnelmasta päästään nauttimaan. No varmaan niin, en mä edes tiennyt, että on 600-700, mutta varmaan jos tähän koppiin 600-700 saadaan, niin oikeinkin hyvä. Kiitos Jesse ja ei muuta kuin palauttele. Joo, kiitos.